Soitetaan siis vanha hard rock ja heavy metal. He on musa. Mikä? Oh. Okei. Okay. Mitähän yleensä haluaa tänä päivänä? Ei kiitti pikku muskiin tuu osu. Tullu tölmä nyt laitaa. Ei mulla ole edes paitaa. Hei hetkinen vaan. Oi kiitti pikku What's going on? Hey, give me the mosquito. I get to.